Trivia, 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 quiz. Tervetuloa Lätkäehtoon pariin. Jukka Emil Vanaja, tiedätkö, mitä tarkoittaa? Hipit pelaa kiekko. Tiedän! H, P ja sitten K! Siinä Ilveksen seuraava kotivastustaja, eli Hämeenlinnan pallokerho. Ilves taistelee voimakkaiden rakennemuutosten kourissa. Esimerkiksi Ilves-maskotti Ipa on nykyään täytetty polyuretaanilla. Toimitusjohtaja Jukka Emil Vanaja on erotettu tehtävistään johtoryhmän kokouksessa tapahtuneen pienimuotoisen väkivaltaisen selkkauksen seurauksena. Ja minimalististen rahasotkujen vuoksi. Hän ymmärsi itse erota myös cheerleadereistä nähtyään heidän kammottavan seksistisen promovideonsa. Tuukka Raskilta saamani 2,5 miljoonaa hävisi kuin pieru Saharaan. Jäin vielä 200 tonttua Tuukalle velkaa, koska hän maksoi sakot, jotka liika minulle langetti. Nyt olenkin lähdössä Hämeenlinnan naisvankilaan vapaaehtoiseen velkavankeuteen Tyrväisen sellikaveriksi. Kohti linnaa matkani käy. Ilves HPK, Ilves HPK, Ilves HPK. We are the kings!